unyttig gandibus. Ai ai ai, vähän väärä linja, mutta täältä tulee, täältä tulee, täältä tulee. Nyt, nyt, nyt. Mitä hemmettiä täältä tulee, täältä telkkari. No hoho, mitäs kello on? 6 vähän yli. Jaa, kai sitä vois lähteä ajaa vähän crossille. Tota nyt ei ainakaan jaksa katsoa tota paskaa, mikä tuolta telkkarista tulee. Ai että, siellä odottaa prätkä. Joo, eiköhän tästä pitäis saada. Ihan hyvin. Kuulostaa hyvältä. Eiköhän vaan sit viedä tääkin. Katsotaan se on. Ehkähän siinä on kaikki ihan ok. Kohtaan se selviä. Mä kyllä tähän jää venailee. Sorry. Excuse me. Okei, toi oli. Lähetään täältä. Tosta keretään vielä hyvin. Mutta cross siellä nyt voi tähän vaikka mitä. Vähän keulaa pystyy. Lähetään tonne pohjoisempaan. Itse asiassa vois käydä jopa muuten. Miskähän mun käydä siellä crossiradalla oikein. No niin, nyt aletaan päästää oikeeseen maastoon. Tossa. Pikku linkula siitä. Wow, sorry. Ei vitsi, tästähän on muuten hyvä reitti. Ahaa, muistin, tässä menee tämmönen hyvä harja. Uis, nyt on hyvä linkku. Oh shit, pikku droppi. Toi on aika siisti reitti. Wow. Tossa on kyllä yksi hyvä hyppyri, mitä mä haluaisin koittaa. Johan se puhelin nyt pärisee. Nimittäin täällä. Tästä jos tota... Mä en oo ihan varma. Tästä pitäis hypätä tonne aika vasemmalle. Tästä. Katotaas, mitä täällä edessä päin on. Täällä on kyllä aika flättiä. Ei tosta kyllä varmaan. Eiköhän jatketa sinne. Eiköhän jatketa sitä crossirataa kohta. Ai vitsi, tää on kyllä kiva crossi vetä. Täältä näin. Kohta ollaankin jo perillä. Täällähän on aika ruuhkasaa. Säkään nyt sinne. Wow, sä, mitä helvet? Rento ei. No niin, nyt päästään asiaan. Pitäisköhän koittaa tänään backeriin. Katsotaan se. Ajetaan pari runtia. Onkos toi hyppyri missä kunnossa? Näyttäis olevan ihan jees. Ei, kyllä tänään täytyy koittaa päkkäri. On se vaan pakko. Oho, vähän näyttäis olevan tommosta kuraa täällä, mutta ei se nyt. Shit. Pistetään kuraroisku. Tää on tää kusinen hyppyri, joo.
Koskahan mä viimeks kävin täällä edes muista. Pieni droppi. Hei, tästä tulee jotain hyvä linkkupaikka. Vähän vino. Sain sentään pysäytetty. Wow. Täältä sit vauhdit ja katotaan sitä. Ei kyllä tästä pakko koittaa. Tost vaan. Ja siitä päkkäri. Joo, pakkohan sitä on koittaa. Ajetaan ensi kierros tätä. Katsotaan sitä. Jep. Joo, kyllä tosta on pakko vetää. Ei tässä on muutakaan chanssi. tästä muistaakseni. Joo, hyvä muisti vielä. Vähän täällä. Vähän luikasta. Tästä otetaan toi ulompi linja. Tää on parempi. Ai, nyt mä äyryin vähän väärän. Pääsinkö mä tosta silti? Ei, mä otin vähän väärän linjan, mutta ei se mitään. Päästiin ihan hyvin sitten. Oho, vähän pois uralti joutu. Tässäkin olisi pitänyt luottaa toi toinen, se olisi parempi. Ei hitto, nyt se tulee kyllä kohta se hyndä. Tää on tää kusine. Pientä liikkuu, siinäkin täytyy heittää. Sitten tullaan tänne alas. Tässä on hyvä linkkuhyppyri. Oho, ei nyt lennetty ihan tarpeeksi. Katsotaan. Ei vielä, ei kyllä vielä pysty. Tosta se lähtee. Joo. Kyllä se nyt vedetään. Kyllä se nyt on pakko vetää. Mutta kyllä kuumattelee vähän. Pakko se on vetää. Ei tässä auta. Wow. Vähän. Oh. Ei tullut hetkeä ajettua katsoa tätä rataa. Se on ihan sallittu, että vähän. Vähän huono linja tossa. Tosta päästiin ihan jees. Nyt meidän pitäisi päästä hyvin tästä. Jes, kyllä. Okei, nyt tää on mennyt sen verran okosti, että pakkohan se on vetää. Tosta tonne sisälinjalle, hyvä. Sitten otetaan. Kääntyi vielä hyvin. Täältä pääsee paremmin. Näin, sitten on tää kusina hyppyri. Oi, se tupattiin oikeaan suuntaan nyt. Nyt se on vedettävä se päkkäri. Nyt se on vedettävä. Otetaan tähänkin hyvä vauhti. Vähän töhöttiin käytettiin sit. Nyt. Mene. Kyllä. Holy shit. Nyt pappaa sydän. Pitäisiköhän sitä koittaa vielä toinen. Keulaa vähän pystyy. Ei vitsi toi oli. Vitsi toi oli siisti. Muista koskaan olisi viimeksi tullut vedettyä. Taas käsi, on tää nyt aika kumma. Helvetti. Mihin se tökkäs? Tökkäskö se tähän vai? Helvetti. Taas toi käsi, viimeks meni pyöräilyssä, ei tää niinku. No, ei auta. Laitas toi meidän kypärä. Ai hitto. Katon taas. Pyörä tuntuu olevan ihan kunnossa. Ei siihen käteenkään nyt oikeastaan. Se on taas vaan joku pintanarmu niinku silloin viimeksi.
Itse asiassa silloin viimeksi koski jopa vähän enemmän. Ehkä se ei nyt oo sit niin paha. Vedetäänkö toinen backer? Pitäisköhän se koittaa? Pakko se on koittaa. Nyt kun kerta vauhtiin päästi. Siit hyvin. Nyt ei kääntyis. Ai, vähän väärä linja, mutta täältä tulee. Nyt. Shit! Sain sen alas vielä, mä en ymmärrä, miten taas huitasin tohon tööttiin, wow. Hell yeah. Ei, nyt on pakko käydä himotteleen yhtä hyppyriä. Otetaan tää toinen linja. Tää on kyllä vähän huono mun mielestä. Jep, vähän tohon vastarin tai tolleen huonosti alas. Koska toimiskohan toi toiseen suuntaan paremmin. Katotaas. Tästä vauhtiin. Kumpi? Tosta nyt toimi. Tästä ei kyllä voi tulla. Joo, eiköhän. Hei, nyt on pakko lähteä kyllä testaamaan yhtä mestä. Sehän menis muotista. Linkku. Oi, vähän on sut. Ei se mitään. Huhhuh. Ei hitto, oli kyllä rento. Ai että. Koskahan täällä on seuraavan kerran kisat taas? Täytyy tulla varmaan testaa, mihin riittää taidot. Tässä oli tää kusina. Noin, siitä päästi. Ja tosta vähän. Käydään sit asiassa. Ei vitsi, pakko käydä kyllä tsekkaa se yksi mesta. Mistä kaveri kertoi? Hitto, se voi olla aika kuumotteleva. No, mutta ei se mitään. Ei se mitään, on sitä ennenkin vedetty kuumottelevia. Ei se kaksi päkkäriä jo tänään, niin eiköhän me voida vielä siitä. Siitkin vois kyllä koittaa. Pitäis etsiä joku paikka, mistä vois koittaa frontflip. Keulaamista. Hetkonen, mistähän mä pääsinkään sinne? Tästä ainakin täytyy mennä. Mun kyllä pitää jatkaa vielä jopa aika paljon tonne. Kääntyy. Ei kyllä tykkää renkaat hyvää tästä. Tonne ei. Valtetaan oikee. Tästä varmaan hei itse asiassa. Se taas vasen. Se on muuten aika lähellä täällä jossain. Hetkonen. No, tässä kehittyy vauhti vähän. Joo, se on itse asiassa tuolla. Nyt mä muistankin. Katsotaas. Mennäköhän sinne? Mä en kyllä muista ihan varmaksi itse asiassa, että mentiinkö sinne täältä. Hetkonen, ei varmaan. Ei muuta kuin turn around! Wow, mitä hittoa täällä tapahtuu? Ei ollut ehkä oikea aika kattoa taakse. Se oli lähellä.
Hetkonen, me ollaan nyt 6-8. Mut lähteeköhän se tästä sit? Se varmaan tulee itseasiassa, mutta hei joo. Niin se onkin. Se on toi seuraava, kun lähtee tosta vasuriin. Se on mun mielestä tääkin. Koska joo, tää tulee sieltä... Tulisikohan tää sieltä viinitarhalta? Hetkonen. Mä en nyt oo ihan varma. Tossa on ainakin noi plantaa sitten. Katotaas. Ai, kääntyy hyvin. Joo, siinä on plantaa sitten. Joo, tästä pitäis kohta lähteä sitten niinkö oikeelle mun muistaa. Vai olisikohan se jopa ihan vaan tää tie? Hiljaa. Mitä se sieltä huutaa? Tulipas tiukka. Se on muuten varmaan itse asiassa tää. Olisiko se jopa tässä? Joo! Tost kun tulee tarpeeksi lujaa. Otetaan palttiirallaan tästä pylvää. Jep. Tuo pitäis olla ihan hyvä länti. Katotaas. Joo. Eiköhän vedetä. Nyt jännittää. Täytyy jopa ensin vaan hypätä, en mä tosta vitti ykkösen hypäkkä. Nyt mennään. Tästä näin. What? Mihin tää lähti? Shit. Sain alas. Se ei kyllä mennyt yhtään. Miksi se lähti tolleen? Hitto, kyllä lähti pahasti. Vastaankohan mä tosta ton kaiteen päästä. Wow, suoraan vielä. Wow, mitäs... Tässä tuli vähän ahdasta. Mitäs ne pojat siinä jäi? Pikku ruostelee vai? Otetaan suus. Vähän eri linjaa. Nyt on aika hyvä, kyllä! Uhuhu! Ei hitto, toi on siisti. Nyt pitäs saada... Wow. Se olikin astetta rajumpaa menoa tänne alaspäin. Holy shit! Onneksi siinä oli just hyvä tommonen uoma. No hitto, mistä mä nyt pääsen? Varmaan mennä tästä. Wow. Toi oli aika rento. Onkohan tää jopa se? Tää on just se tie. Pääsinköhän mä... Kyllä mä tästä pääsen ylös. Vähän... Joutuu ottaa pyörä. Noniin. Se olikin vähän rankempi se alastulo, mitä mä ajattelin. Ei kyllä, siitä on pakko koittaa sit vetää se päkkäri. Jostain ne täytyy ne hyvät kiksit saada. Tultiinko itseasiassa just pelipaikoille? Tultiinhan me. Kunhan vaan päästään täältä. Mä menen tästä, sori. Nyt. Tosta ja backeri. Saiskohan tosta tehtyä front? Pitäis yrittää... Ei sit kylmää hitto. Aloitetaan backeri. Nyt mennään. Mene! Hitto. Murtunut käsi ja solisluo, mutta...
kyllä mä sen sanon, että mä menen vielä selättää joskus sen backflipin siitä. Ei nyt kyllä käynyt ihan niin kuin piti. No. Kyllä. Kyllä mä vielä ton pyörän selkään nousi. No, täytyy ensin saada kuntoa käsiä, se olis. Ei tässä saata mennä kyllä lepään. Perhana! No, ei silläkään reissulla vältytty lääkäriltä. Sää kertoo vaan siitä, että oli hyvä reissu.